pääsin vähän testamaan musahanskaa keikalla. Soitin vähän välisoittoa ja sooloa. Se oli hassu tunne, kun tässä niin kun soitin ja oli jotenkin erittäin helppo. Mä tykkään rakkailla elämästä, koska onhan tää nyt tämmönen hyvä show-elementti. Kaikki on vaan, mitä? Sinulla on kädessä soitin, mitä tapahtuu? Ja päässä etsimässä reittiä. Siinä on eri sauluja käytettävissä ja voi tehdä jotain rumpurytmejä, mitä lie, tällä voi keksiä. Mitä tulee seuraamaan? Tämä oli positiivinen kokemus ja voin käyttää toistekin musahanskaa keikalla, että näin.